O'Connorilla ollaan tilaa, O'Connor laukoo, mutta laukoo päin Taavi Vartiaista ja sitten menee Pelicans vasta iskuun. Siellä on Mankinen, joka ujuttaa kiekon verkkoon. Pelicans 1-0 johtoon terävällä vastaiskulla ja Jesse Mankinen on ollut kovassa lyönnissä viime aikoina. Neljäs maali kolmeen peliin. Kaksi maalia Saipaa vastaan ensimmäisessä erässä tuossa lauantain pelissä. Mankinen osui myöskin Lukkoa vastaan tiistaina ja nyt sitten Vili Sopasen edestä pienestä kulmasta hän ujuttaa kiekon ohi Kevin Lankisen ja näin Pelicans 1-0 johtoon, kun avauserä on kohta puoli välissä.